Me oltiin Maksen kanssa ajelemassa ihan normaalia partioajoa, kun varmaan semmoinen kymmenkunta ihmistä viittelöi meille. Heti huomattiinkin siellä, että kaupan myyjä oli ottanut yhden kaverin kiinni, joka oli erittäin aggressiivisella tuulella. 212 on tässä. Täällä ihmiset viittelöi meille. Me otetaan tämä. Morjesta. Päivä. Isäntä on käynyt näpistelemässä täällä. Älä rupee nyt. Nyt sä ensinnäkin aloitetaan siitä, että sä raukutut. Onko selvä? Vittu ihan sama. Hei, mennään tuonne meidän autolle ja selvitellä asiaa. Vittu mä haluan. Me tullaan kohta selvittelemään. Otetaan mies kyytin. Vittu mä haluan varastaa mitään. Joo. Kiellä kaikessa. Joo, mutta ei sun tarvi noin kiukkunen olla nyt. Selvitetään asiaa ihan rauhallisin ottaen, eikö vaan? Vai mitä? Saatan valita vettä, että alkaa varastaa. Mä olin just pölyssä ostaa banaaneita, saatan. Banaaneja? Niin. Pyrkä! Minkäköhän takia ne ajattelivat, että sä oot jotain sieltä vielä? Mä en oo vielä mitään, saatan! Enkä tunnusta, saatan! No, se hyvä. Ja mistäkö se voisi johtua, mä vaan sitä, että mistä ne on tämmöisen erehdyksen saanut päänsä? No, kusipaita, saatan. Missä tää on, kun sulla on täällä joku juttu? No, siellä on lakritsaa vettä. Ei täällä lakritsaa. Eiku, onko täällä? Eikä, tää on hammasarja. On se. Joo. Mistä sä oot sen? Mistä sä oot sen saanut? Vittu kai pitää vittu saatana suustaa pitää huolta. Jos ei nyt asuntoa saatana. No niin, mä tarkoitin, että miten sä oot saanut sen takin sisään vuoreen. Hyppähän sinne sisään nyt. Ei sua voi päästä kävelemään, jos sä oot noin vihane. Mä käyn selvittelemään. Joo. Tämä mieshenkilö oli kävellyt kaupan ovesta sisään ja mennyt suoraan siihen kassojen luokse. Siitä oli myös valvontakameran nauhoite. Siinä aivan selvästi huomasin, että tämä mieshenkilö otti tupakka-askin ja poistui välittömästi kaupasta. Eikä hänellä ollut aikomustakaan maksaa tätä tuotetta. Siinä valppaat naismyyjät hyökkäsivät saman tien tämän kaverin kimppuun ja pysäytti hänet siinä kaupan ulkopuolella. Skarpit myyjät, harvoin näkee tämmöistä, siinä kamerasta oli hauska seurata sitä. Saman tien kun se tapahtui, kun kaksi naismyyjä, vitsi ne lähti vauhdilla sen perään kyllä. Olisiko hän tottunut tässä? Joo, näillä kulmilla. Se on niin. Mutta se oli niin päivänselvä asia, että ei muuta kuin kaverin koppi ja sakko. Kyllä.